Morjesta kaikille seuran toisen puolen ja seuraamaan Ilmurkkaa. Oma maa. Tätä elokuvaa mä odotin hyvin epäröväisin fiiliksin, koska tämä leffa oli semmoisella aaltopituudella minun kanssani, että mä en välttämättä halunnut nähdä tätä. Mutta se ei kuitenkin johtunut siitä, että niin kun tämä on kotimaisessa elokuvassa, niin minun silmiin tämä vaikutti vähän liian mahtipontiselta ja intohimoiselta projektilta, mihin Pölön on yleensä tottunut. Mutta tämä kuitenkin otti jotakin hienoja asioita esille, mitä mä harvoin näen kotimaisissa leffoissa. Ish, mutta lähdetään sitä itse arvosteluun. Kuitenkin ensimmäisenä vähän preissiä itse Pölösen suuntaan. Moni tietää, mitä leffoa hän on tehnyt. Hän on tehnyt Koirikone leikkaa ja muistin vielä Ralliraitaa, Kuningasjätkää hän on tehnyt ja tietenkin ensimmäisen isomman, suurimman, tunnetuimman teoksensa liittyen, se oli Veikko Huominen vaan, en muista sen kerran nimeä, mutta kuitenkin niin Kiven pyörittää kylä, mikä mun mielestä on yksi hienompia kotimaassa, mitä on tehty, hienoja roolisuorituksia kaikkinensa. Ja Lieksa mulla vielä katsomatta, Onnenmaa on mulla vielä näkemättä kanssa, ja tämä, ottakaa se, mitä hän muuta hän on vielä tehnyt. Kuitenkin nämä sarjatkin, mitä näitäkään nähnyt ollenkaan, mutta ainakin kuitenkin ne, mitä mä oon nähnyt, niin mulla löytyy tällä hetkellä lainassa Kuningasjätkä muistaakseni. Itse pitäisi katsoa jossakin päässä uudestaan. Mä en ole sitä moneen vuoteen säleppää. Jotenka, oma maa. Tämä oli tämän vuoden katsotuimpia kotimaissa, ainakin minun mielestäni. Ja tämä on näitä elokuvia, jotka niin tavallaan on tarkoitettu leffateatteriin. Ja mä itse olin tätä leffaa, kun mä menin katsomaan tätä leffaa, niin mulla oikeasti oli odotukset niin alhaalla, koska mä arvelin, että mitä oikeasti mun kohdalla tapahtuu tässä leffassa. Ja mä olin kuitenkin yllättynyt siitä, mihin Pölönen oli lähtenyt suuntaamaan. Että se ei lähtenyt tekemään tästä mitään niin kuin eeppistä rakkaussarina tyyliin tuulle viemää tai mitä näitä onkaan tehty, niin se lähtee suuntaamaan siihen, minkälainen Suomi oli siihen aikaan, eli tähän vuoden 1945, muistaakseni. Oliko näin? Wikipedia, help me. 45 ja olympia vuoteen 52 joutuu tämä elokuva. Ja se kertoo tällaisesta perheestä, jossa on kaksi tytärtä ja isä ja äiti. Ja tämän toisen vanhimman tyttären mies on kaatunut sodassa tai matkalla pois sodasta väijytyksen yhteydessä ja yksi näistä sotilaista saapuu sitten veljensä. Mä vähän raksun toiseen suuntaan. Ja tämä saapuu sitten tämä Veikko, mikä nyt tunsi tämän eli tämän Annin, nimi tähän näin, niin hänen veljensä tunsi sitten, ja heille syntyy pientä kemiaa, ja vähän niin kuin tuntuu, että synkkaa, ja sitten Anni päättää sanoa isälleen, että hei kuule, mä olin tässä näin, mä oon aikuinen nainen, mä oon lähtenyt tämän ukon kanssa tekemään omaa maata ja omaa tulevaisuutta luomaan, ei saa vaan se, että perkele, sä et tee mitään semmoista, sä pysyt tässä näin niin kauan aikaa, kun sä oot, ja niin edespäin, kaikki peruskliseet käyttöön, of course, mutta oma maa antaakin vähän takaisin. Veikko ja Anni saapuvat omalle maalle, mistä he rupeavat rakentaa omaa itselleen uutta aluetta. Ja täytyy jopa sanoa, että leffa ei ole mikään hassumpi. Joo. Sen helpommin, mitä pystyn sanomaan tästä leffasta näin omana itsenäni, on se, että tämä ei ole mikään, tämä ei ole ikään huono, jos tämä vaikuttaa mun puheella semmoiselta, vaan mä voisin sanoa, että kun Pölönen on nyt lähtenyt tekemään tätä leffaa, niin tässä on muutama muuttuja, joista oikeasti mä en tykännyt. Ja tämä ei ole kuitenkaan mikään niin kuin henkilökohtainen hyökkäys itse leffaan kohtaan. Vaan vähän siihen, mitä mä kaipasin Pölöisestä itsestään.
mietitään Pölösen elokuvia, niin hän luo kauniita kuvauksia Suomesta. Mietitään vaikka Koirakone leikkaa, sillä on hienoja talvikohtauksia. Kivien pyörittäjän kylässä hän jopa luo semmoisen maaseudun tunnelman, missä oikeasti ollaan in the middle of almost nowhere, missä voi tapahtua ihan mitä vaan, missä on monta erilaista värikästä hahmoa, ja se, että miten niin kuin se tuntuu kuitenkin kotoisammalta, mutta hän haluaa välttämättä olla siellä paikan päällä. Ja Ralliraidassa hän luo perussuomalaisen komedian, ja hän brändää niitä SF-brändiä aika paljon, ja kunnioitusta sille, koska hän tykkää suomalaisfilmeistä, eli meidän Suomi-elokuvista. Tottakaa suomalainen tukee, koska se on Suomessa. Anyway, ja niin. Mutta se, että oma maa on semmoinen, että se muistuttaa aika lailla just näitä vanhan ajan kotimaisen elokuvia, niin kuvauksellisesti, lavastuksellisesti ja niin edespäin. Mutta oh my god, mun on sanottava suoraan, mä en tykännyt yhtään tämän leffan dialogista. Mä olin todella pettynyt tämän leffan dialogiaan. Että niinku, mulla ei ole siinä mitään sen huonompaa sanottavaa, mutta missä vaiheessa 45-52-luvun aikana joku on kerrannut sanomaan vittu tai tämmöisiä näin. Mä en kyllä ymmärrä missään vaiheessa, on tullut niin käytännöllisesti käyttöön missään suomalaisessa elokuvassa, kun paitsi pahasemmassa tai tämmöisessä näin, mutta miten vitussa voi joku sanoa tuohon aikaan vittu? Se on vasta niin rumalta sanata itse asiassa nytkin sanoa, mutta vittu oikeasti. Sitten, joku dialogipuoli on aika kömpelyä, tässä on hyvin kliseistä puolta, ja mä en oikein tykännyt tästä Konsta Laakson esittämästä Veikko-hahmosta. Mun mielestä oli omalta mielestäni paperina aika laiha hahmo, niin kuin, siis ei hahmona, niin kuin skin, vaan niin kuin, siis hyvin laihasti kertottu mun mielestä. Mun mielestä tämä Oona Airolin esittämä Anni oli erittäin hyvä hahmosuoritus. Mun mielestä hän oli tosi hyvä, kun leffan aikana hän oli kiinnostava. Ja se, että mitä hän joutui kamppailemaan ja taistelemaan tämän oman maan. Mutta myöskin Veikon puolesta jossakin kohtaan oli hienoa seurattava. Ja muistaakseni tämä nainen taas voittaa Jussin tästä hymyilevästä miehestä, se väärin muista. Mikä on myös tosi hieno kotimainen elokuva. Hieno, tykkäsin siitäkin. Tässä on mun mielestä editointi vähän metsää, about siis monessa kohtaan. Tuntui niin kuin, että editointi ei pysynyt yhtään siinä saumassa, mitä mä olisin voinut toivoa. Tässä oli monta tosi awkward-leikkausta niin siinä tietystä kohdasta ja tietystä kohtauksesta. Mä olisin, että okei, tuo oli vähän niin liian delayed. Ja kuvauksesta vastaa Kari Sulbergin poika, jos nyt mä näin käsitin oikein. Ja vaikka hänen isänsä on tunnetusti suomalaisittain yksi parhaita kuvaajia, mitä voi koskaan olla Suomen pinnalla, en tiedä, tämä oli vähän semmoista, I don't know, ok, ei ok. Joskus kuitenkin hän loi hienoja kanvaaseja niin kuin näistä alueista, missä ne kuvasi näitä, mutta se ei tuntunut niin semmoiselta niin kuin sisäisesti eeppiseltä. Se tuntui vain niin kuin se, ainuttaan tässä kohtauksessa, ja sitten mennään taas vähän tuonne suuntaan. Se niin kuin vähän meni back and forth. Se niin kuin ei tuntunut silleen niin kuin niin eeppiseltä, kun se ainakin julisteen perusteella semmoinen näyttää siltä. Muuta negatiivisia puolia. No en oikein sano, mutta Markku Pölösellä vähän on varmaan mun mielestä karannut vähän se, tajuu, miten ohjata. Että siis niin kuin mietitään, mä vertailen alkuperäisiä. Kaikki ne on niin hienoja. Kiven pyörittäin kyllä hauska leffa, komeasti kuvattu. Hienoja dramaattisia hetkiä, hienoja hahmoja, dramaattisia, koomisia hetkiä. Ralliraita on puhdasta komedian ohjausta. Ei täydellistä, mutta sinne suuntaan. Ja siis kaikkineensa, mitä hän on tehnyt, niin hän luo kotimaisesti lämpimiä, pullan tuoksuisia ja hienoja elokuvia, mitä kukaan oikeasti voi tehdä, niin tässä se vaan niin kuin tuntuu, että ei mitään semmoista niin kuin sävyä, mistä mä voisin tykätä. Ja kun joku katsoo niin mun videon ja sanoo, että mistä se nyt puhuu? No, kuten sanoin, mä menin aika alhaisen mielipiteen tätä leffaa katsomaan. Ja vaikka lopputulos onkin minun mielestäni ihan ok, mä en todellakaan sanoa tätä mitenkään huonoksi. Tämä oli erittäin hieno kokemus nähdä Teatterikankaalta. Haluanko mä nähdä tämän uudestaan? En välttämättä. Niin kuin naisvoimaisesti Oona Airola tekee
hienon roolisuorituksen ja mä kannattaisin hänelle Oscar-ehdokkuutta. Veikko Konstalaukso, joka näytteli tätä Veikko-hahmoa, ei ihan mun lemppareita ollut. En tuntenut tyyppiä entuudesta, niin oli vähän semmoinen, ei tullut semmoisen niin kuin hyvänä mieshahmoa vastaan. Tässä on mukana myöskin Antti Virmavirta, joka näyttelee Annin isää, ja Virmavirta, no ihan suorituksellisesti hieno OK roolisuoritus. Mikä tämä oli tämän äidin näyttelijä, Marjana Maijala. Mun mielestä semmoinen aika peruskliseinen, niin kuin huolissaan sitä olemaan, niin kuin, että mä oon tytön puolella niin edespäin. Ja semmoinen aika niin kuin kliseinen hahmo hänkin oli. Ehkä paremmin mulle jäi mieleen tämä Arto Heikkilän hahmo, mikä tulee tähän perheenä. Mun tutuksi tälle Veikolle Annille tästä naapurisaarista, joka niinku luo, kun ne luo semmoisen omaa maata, niin siellä tulee semmoinen perhe, missä on myös se Sanna Kaisapalo. Mä en mennyt ahdus tunnistaa sitä, että Sanna Kaisapalo, Sanna Kaisapalo. Ja sitten siinä oli mukana tämmöinen ulkomaalainen, heidän ulkomaalainen poikansa tai Otto poikansa, mä en ole ihan varma, tai joku tämmöinen apuri, hänen tyttärensä. Ja siinä oli vähän jotakin pientä puhetta sukurutsauksesta, en muista tarkalleen, sori. Ja kuitenkin tämä Arto Heikkinen oli se väärin nimeen muista, joka näyttelee sitä perheen, missä on mielestäni tosi hyvä. Etenkin se palo kautta puolustuspuhe, minkä se pitää niille maan omistajille kautta niille myyntimiehille sinne yhdessä kohtauksessa liittyen Veikkoon, no spoilers, on fantastinen kohta. Siis se pistää kaiken peliin, palauttaa kaikki tekstit, niin kuin semmoista lujaa tahti, kuin wow. Eli mun mielestä sekin on semmoinen suoritus, joka oikeasti vähintään mainittaisiin olla Jusseissakin. Hieno suoritus. Mä tykkäsin siitä. Mä näin, kun tämä näyttely oli aika alkuperin, niin hyvä suoritus se mun mielestä veti. Mutta kuitenkin, niin, kuvauksellisesti tämä oli hieno. Editointi oli mun mielestä aika paljon metsässä. Joissakin kohtaa mun mielestä se osittain toimi. Näyttely vähän semmoista niin kuin, aika stilliä, semmoista niin kuin perussuomalaista näyttelyä. Dialogi, kuten sanoin, aika kömpsyä, siis vähän kompuroi tietyissä kohtaa, mutta joissakin kohtaa, kuten sanoin, esimerkiksi palopuhe juttu, fantastinen kohtaus, mutta en kuitenkaan lähde sanoa, oliko Pölösen parhaita, ei, parhaita mun mielestä on Kiven pyöritään kylä, Ralliraita, myönnetään sekin, ja Emmauksen tiellä ja Koeringonen leikkaa. Nämä on mun mielestä hänen parhaita. Mun pitäisi vielä katsoa Kuningasjatko uudestaan, koska mä katson sitä moneen vuoteen, niin se on varmaan uudestaan katsoa. Lopullinen arvosana tälle on 7.0. Mä en ollut kuitenkaan nostaa tätä niin korkealle. Joku olisi olettanut, että mä olen 5.0. En mä siihen suuntaan mennä, koska ei tämä niin huono ollut. Tämä oli vaan pakettina mulle vähän semmoinen niin kuin pehmeä joulupaketti, mikä jouluohjassa saa. Sä katsot sille, oi se on vaatteita, okei se oli vamma. No pistetään kuitenkin tää päälle. Hei kiitos, tää on hieno. Anyway, oma maa, mitä mieltä itse olette, kävittekö katsomassa leffossa, oliko hieno elokuva teidän mielestäni. Mikä on teidän mielestäni Markku Pölösen paras elokuva tai parhaat elokuvat? Laittakaa kommenttia alakenttään. Ja muisen kummosempia, moi.